kengät, jos jollain on tarvista. Luulet, että mä tarvitsin toista kengät. No ei, noi on tanssissa hyvät. Tarviiks joku muuten saappaita? Onko toi ovi? 370. Lähteekö joku pilkki vapaa? Se on 8.3. ja 9.7. ja Kempolla on lähdössä pilkkiretkellä. Isoihin ei mikään retkelle. Aha. Mulla ei ole ainakaan vapaa, että oliks sulla makkuun? Onhan näitä jätkiä täällä jo. Sä voit valita. Tollanen. Varusteet ihan viimeisen päälle. Miettä, mä ajattelin, että kannattaa laittaa ilmeisesti lämmin. Kannattaisiko Juha laittaa heti näistä vaikka siellä jäällä? Onko tossa hyvä luistella? Huomioikaa noi Pasin haalarit, ne on erittäin komea. Kannattaako me ottaa nää housut tänne? Mulla on 3 muovipussia, hei. Riittää se kaloille. Joo. Mitä sä oot mieltä? Sulla on viralliset. Teet sä sen kaikille? Jos vaan joku tai roomiryhmä painat. Mä sanoin, ettei saa nauraa. Menee pedofilian puolelle. Nyt pitää kyllä vaihtaa reikää ja nopeasti. Katsopas Ova, kun tää on kyllä nopein reiänvaihto, mitä on tässä kilpailussa suoritettu. No niin, suoraan. Tää on ihan hitaa. Okei, ja mekään neitteekö reikää. Olisi pitänyt parata se. Se on se, että nää tallinnalaiset salvot, niin nää hiukan Ai niin nää? puristaa. Niin just. Nää on muistaakseni 12 markkaa maksoi. Silleen, että nää on... Nehän näyttää ihan hyvältä. Nää on ja nää on niinku pituussuunnassa tila riittää, mutta leveyssuunnassa ei hiukan puristaa ja Joo. vaivaa näin. Herkkyys mennyt käsistä.